Tervetuloa Infiin ja katsotaan noin Teron savut ja muut, niin katsotaan tässä videolla noin Spavni ja Second Mid ja Midi, niin katsotaan toisella videolla sitten B-jutut. Tohon kun tähtää, vaan pitää kiinni ja juoksee ja päästään. Saadaan hyvin, jos haluaa kovaa russiin, niin muut menee edeltä ja saadaan toi näin, jos haluaa läpseistä. Second Midistä pystytään tähän nurkkaan menee kiinni. Tää tohon ylänurkkaan. Savu mikä peittää pitin ja tää väli. Niin ne ei sitten pitistä ei näe eikä tosta. Jos katsotaan näin CT:n näkökulmasta. Ei näe. Ja tästäkään. Suoraan mennä tänne. Tehdä taikoja. Tähän kiinni ja keskelle tohon, niin saadaan artsi savutettua. Kaksi eri longia savua, joka heitetään tästä sama paikka, tähdätään tuohon puoleen väliin ikkunaan ja tuohon reunaan. Heitetään, niin se menee tonne aika syvällä. Toinen paikka on tässä. Keskimmäinen napa eli toi panta tosta. Ja vai vähän tähän lähemmäs. Tästä voidaan heittää. Tossa on toi sauma, niin tuohon. Tai sitten heittää. Tää tonne savu sitten. Ei, pitistä voi heittää sitten kun ollaan pommi pläntätty, niin tuu tähän kiinni. Tähtää tonne oikeen tornin yläreunaan ja sitten vaan päästä irti. Se menee käytännössä samaan paikkaan ja peittää ton kokonaan. Sitten tästä tää on vähän hankalampi, mutta vaatii vielä vähän opettelua. Tähän kiinni. Linja katsotaan, on tää vaalea rakennus tuohon keskellä ja siitä vähän oikealle. Ja tossa on toi antenni, niin tosta saadaan toi korkeus sitten poikittain. Idea olisi, eli tehdään sitten niin tohon noin toi leveys, tohon toi korkeus. Heitetään, niin mennään aika kohille. Ja vähän hakusessa välillä osuu tuohon. Se ei osunut ja toi on se idea mihin se pitäisi mennä. Eli se peittää kirjaston sekä tän saitin puolen. Yhdellä savulla voidaan tehdä P-splitti tai muuta kikkailua sitten. Sitten mitä voitaisiin keskellä tehdä, niin tässä on aika veikeä savu vielä vähän kokeellinen, mutta paikka alkaa löytyä. Eli kursorin verran irti tosta seinästä ja toi harjakatosta niin vähän ylemmäs kuin se mitä se on tossa. Ja sit juostaa ja maisen myöhään päästään irti. Synnyttää tommosen savu, mikä peittää myös ton boostin. Se on aika hyvä sitten jos halutaan mennä jonnekin longille taas. Samasta paikkaa voi heittää polton tietysti. Lähtää vaan tuohon vähän alemmas. Kunnolla tuon alueen ja katoksen alueen. Sitten jos haluu jostain syystä postin polttaa. Taksissa oli sama korkeus ja saa osittain polttaa tätä maatakin. Tänne puolelle voi silleen, että kun tässä näyttää ikkuna ja molemmin puolin vähän, se ei vielä tuolla näe, koska toi linja on niin
Se ei pitäisi nähdä sua. Se voidaan vielä tarkistaa. Sitten tähtää tuo ikkuna ihan vähän yli tuosta alakohdasta ja sitten juoksee ja sitä näin. Sillä saadaan poltettua toisille toi nörttikulmakin pahasti. Siinä se oikeastaan oli. Kiitos tästä.